Bromley. Oh, I met Wayne Hinton. He was just a man, kaupungista. Kiitos, että olemme saaneet tulla teille tänne tänään soittamaan. Ei muuta. Girls and Cocaine on seuraavan kappaleen nimi. I'm crying all over the road, I've done.
Se oli mukava biisi. Kertoo siitä, kun oltiin nuoria. Kuka muistaa vielä, kun oli nuori? Kuka oli? On edelleen nuori. Mä olin täällä paljon nuori. Seuraava biisi. Tää nyt on vähän pohdittu, että onko tää Candyland Runaway. Tää on aika kiva biisi tää. We'll be right back.
tein siitä sitä videotreenikämpöllä. Ja suurin osa ihmisistä ihmettelee, että onko teillä annoin siisti treeni. Kyllä, meillä on siisti treenikämpö. Ollaan siistejä. We'll be right back.
lähestyä loppua tuolla vihainen englantilainen mies, joka puitottaa karvaista myrkkiä. Biisi. Seuraavan singlen julkaisu, joka on heinäkuun vuorilla. Tästä. Oh,
Joo, että se on